Chef Members on kaikille avoin haastekisa. Voit suorittaa haasteen joko ihan privaatisti tai, jos sinulla on oma YouTube-kanava, voit tehdä oman videon kuukauden haasteesta. Kerro meidän Facebook-ryhmässä, miten haaste meni, ja laita mukaan kuvia tai linkki omaan videoosi, niin kaikki pääsevät katsomaan onnistumisesi. Tervetuloa mukaan! Laitetaanko tähän sinun kuva? Kaikki, jotka tulevat haasteeseen omalla videollaan, saavat kuvansa ilmoituksiin ja linkin omaan videoon kaikkien videoiden kuvauksissa sekä myös Facebook-ryhmässä. Tammikuun haasteena on 15 minuutin ruoka, eli tavoitteena on valmistaa koko ateria vain 15 minuutissa. Ennakkoon voit laittaa veden kiehumaan ja ottaa tarveaineet esille, mutta itse ruoan teko alusta asti lautaselle saakka saa kestää vain tuon 15 minuuttia. Kerro meidän Facebook-ryhmässä, miten sinä onnistuit tässä haasteessa.